Terve, terve. Karmaiseva kauhu jatkukoon Dead Spaceissa, kun olemme lähdössä tuonne kasvihuoneosastolle USG Isimurassa, jossa ilmeisestikin jonkin sortin valtava rihmastonsa melkein koko aluksen laajuisesti levittänyt nekromorfi myrkyttää tätä hengitysilmaa, jos ei me kohta pistetä sitä päiviltä sillä myrkyllä, joka me käytiin edellisessä osassa kehittämässä tuolla medical vingissä, niin tukehdutaan kaikki. Ja edellisellä kerralla itse asiassa saatiin tietää, Kendra oli hakkeroinut sillä tietokoneesta semmoisen tiedon, että sitä kutsuttiin Leviathaniksi, sitä isoa mörssäriä, joka siellä täällä osastolla sitten vaanii. Dr. Elizabeth Cross reporting. I'm pleased to say that we're working close to maximum capacity at the present time. All flora is healthy and thriving. Tohtori and food yield has Elizabeth created a surplus. Grossi täällä. I'm going to pass the surplus on to the colony, but the captain has given a no-fly order. I want to know my opposition to that order. Everyone knows they're in trouble down there, and I don't see what denying them our surplus will achieve. Elizabeth Crossi, niin hän ilmeisestikin hoitaa näitä kasvijuttuja täällä. Ja itse asiassa Jacob Temple, joka on siis tämmönen insinööri täällä, niin ilmeisestikin hänen joko vaimonsa tai tyttöystävänsä on kyseessä. Ja nyt kun ollaan saatu Jacob Templein audiologeja kuunnella tässä pitkät pätkät pelin alkupuoliskolla, niin nyt sitten tässä osassa kuunnellaan sitten tämän Elizabeth Crossin. Ja me emme tosiaan tiedä, onko heistä kumpikaan hengissä täällä enää. Mutta he ovat jättäneet jälkipolville kuitenkin audiologeja, niin voidaan heidän edesottamuksistaan kuulla. Tuossa ilmeisestikin sitten kapteeni oli kieltänyt, että ei saa noita ylijäämää ruokia, mitä täällä on kaikenlaisia tomaatteja, kurpitsoja ja muita ruokia, niin niitä ei saa lähettää sinne planeetan pinnalle, kun siellä oli toi kauhea katastrofi päällä. Isaac. Mutta sehän on Hammondi. Long time no see. Viimeksi siellä... Oltiin siellä komentosillalla. Ruokavarastossa niin on tämä iso Leviathan ja sieltä se myrkyttelee ilmaa ja Hammondi, jolla kypärää ei ole, niin meinaa aivan tukehtua ja tänne kurpitsojen viereen. I saw one of them. Bloated, swollen. They're like poison factories. We need to take them out where we can still breathe. Ilmeisesti täällä on myös sitten olemassa tämmösiä nekromorfeja, jotka lisäksi Leviathanin lisäksi myrkyttää sitä ilmaa. Isaacin täytyy tuhoamaan ne, ja sitten heittää se myrkky, minkä me edellisessä osassa saatiin keiteltyä, niin se pitää kanssa heittää sitten sinne Leviathanin päälle. Tämä on kaksosainen tämä kasvihuone kenttä. Eli tässä on tämmönen niinku keskushubi, ja tuossa näkyy sitten kaksi turbiinia, ja niistä jokaisessa on 4 nekromorfia, jotka pitää pistää päiviltä, niin saadaan sitten ilma kulkemaan paremmin. Me tehdään nyt vaikka sillä kurin, että lähdetään vaikka tänne oikealle ensin. Tänne siipeen ja katsotaan sitten, milloin palaamme. Kendra ei luota Hammondiin vieläkään. Täällä ei ole mitään. Mitä sitä huijausta. Sehän nyt sanomattakin selvää, että näihin suihkuihin ei kannata missään nimessä koskea. Oi, Benji. Pitäisikö meidän nyt sitä riggiä upgradeata, kun meillä on noita noodeja noin kivasti, niin taas tuosta muutama noodi, niin saadaan helat täyteen ja sitten Forskanihin ympätään loput. Täältä saadaan noin 3 damagea, niin voidaan täältä katsoa, että
kun plasmakutterin damage on 18 pongoa, niin Forskanissa on jo 29 pongoa ja silloin vielä 2 damagea ottamatta, että sitä voitaisikin ihan pikkusen käyttää enemmän tuota Forskania nyt varsinkin kun mennään tänne seuraavaan huoneeseen, jossa tiedän jo valmiiksi, että sieltä pikkusen joutuu harrastaa crowd controllia, siellä tulee paljon vihollisia kerralla. Sellainen iso kasvihuone paikka. Jaha. Noja sieltä. Tuttu ja turvallinen. Nekromorfi ei aiheuta suurempia toimenpiteitä. Mutta täällä, tulisiko täällä meitä vastaan vielä jotakin muitakin nekromorfeja? Terve! Sinäkin siinä! Ei paljon tuumaa mitään tästä meikäläisen Forskanista. Tällä pystyy niinku tällaista justi crowd-kontrollia harrastaa tällä, että kaikki nämä kerralla kimpussa ja pystytään boksauttaa lähietäisyydeltä, niin... Apua! Nyt on kyllä paljon! Taas tosta nyt se lainkani ja... Joo, kyllä sitä damagea pikkuisen vielä ehkä pitää upgradeata tuossa Forskanissa, muuten ei... Ei näille ehkä pärjää sitten kumminkaan. Näin monelle kerralla ainakaan. Ui, inventory full, miten se on mahdollista? Tästä on sitten, kun se helaa huivii. Näin jäätävästi paukkuja ja kaikkea muuta. Pitäisikö meidän käydä viemässä sinne shoppiin nyt kuitenkin? Näin paljon tavaraa tarttunut mukaan jo tässä vaiheessa tätä kenttää, vaikka ollaan vasta alussa. Kyllähän se nyt täytyy. Vähän tulee backtrackia, mutta kun tiedän, että tässä on tätä kenttää vielä vaikka kuinka törkiästi jäljellä, niin täydellä inventaariolla, niin se on vähän ikävää kyllä. Yrittää sitten. Saadaan power nodejakin kivasti sitten taas ostettua. Medipäkeillä ei tee mitään. Contact energy. Noin, justiin 30 tonnia, niin saadaan 3 power nodea lisää. Mutta me ollaan justiin niin kivasti upgradeattu, että ehkä me säästetään nyt power nodeja. Tiedä, vaikka tulee vastaan semmoinen kiva huone, jonka saa avattua sitten power nodeilla. Ja nyt sitten luuttaamaan loput siitä huoneesta, missä oli toi kauhea joukkohyökkäys. Kyllä varmaan eniten nekromorfeja missään tässä pelissä vielä tähän mennessä kimppuhu hyökkäs. Varmaan ainakin 8 kerralla ja kaikki justiin sinne samaan nurkkaan. Siinä sattuu olemaan sopivasti toi ilmastointikanava, niin sieltähän ne kaikki hyppi silmille. No mutta. Mitäs huoneita täällä nyt olikaan? Täällä nyt oli ainakin yksi huone, mikä oli aukinainen. Täältä löytyy meidän ensimmäinen myrkyttäjä nekromorfi. Kyllä, siinä! Ihme keuhkot tuolla seljässä, joka sitten tätä ulkoilmaa täällä myrkyttää, niin... Jaha, regnentti! Noin, täällä muita. Noinkin ilmeisesti spavnaantuu sitä mukaan, kun näitä pistää lihoiksi näitä keuhkonekromorfeja, niin sitä mukaan sitten tulee myös, ilmestyy tuonne viholaisia tuonne päähuoneeseen.
Onko nykki? Ilmeisesti toi ei. Mitään. Sen kummempaa käynnistä. Käydään ensin täällä kolmannessa kerroksessa katsomassa mitä täällä on ja mennään sitten kakkoskerrokseen. Warning. Toxics detected in atmosphere processing. A repair technician has been notified. Joo, kyllä me se tiedetään, että täällä on myrkkyjä täällä ilmassa. Ihan ollaan nähty fyysisesti niiden aiheuttajia, mutta sitten se pääaiheuttaja, niin se on vielä näkemättä. Mutta siitä ollaan sellaista kuultu, että se on iso ja se on tuolla ruokakomerossa linnoittautuneena. Lisää rahaa. Ui ja lisää rahaa. Rubi semikonduktor, eli siitä vielä lisää massia. Mennään sitten level 2. Sieltä taitaa löytyä ne kaksi muuta, kun se on kummallakin puolella täällä ja siinä toisessa siivessä on 4 tuollaista keuhkonekroa ja ne kaikki pitää pistää päiviltä, niin... Mikä ettei? Mikäs tuolla on? 1 700. Pitäisikin vähän enemmän vissiin kattella ympärillensä täällä oikeesti täällä... Jos täältä loistaisi jotakin... Oi oi! Nyt kyllä haiskahtaa. Isaac, make us whole again. Nicole! Haiskahtaa vähän tuolta. Että tänne on tulossa semmonen, joka tekee lisää noita nekroja. Noika kannattaisi tompata nämä. Tuleekohan ne vasta sitten, kun tämän saa päiviltä? Noniin, sieltä! Sinä et myrkytä ketään! Sen varmistan. Hirveetä räiskintää. Olisi voinut tietysti heittää pommilla, mutta... Okot. Silloin kun on kiiretilanne, niin silloin räiskitään. Silloin ei hienostella noiden raajojen katkaisemisesta. Sekin joku saadaan niinku hidastettua. No, olisi tuossa tietysti voinut staasistakin käyttää, kun meillä kerran on sitä, niin olisi saanut hidastettua vähän tuota menoa ja meininkiä. Siihenkin pitää muuten ruveta powernoodeja säästämään. Mistä haluaa? Täällä on uusi vihollistyyppi. Ne on tämmöiset pommimiehet, jotka kirkuen tulee päälle, ja niillä on tommonen kädessä tommonen räjähtävä panos, jonka sen voi joko räjäyttää siihen ampumalla, tai sitten sä voit katkaista sen käden siltä viholaiselta, ja sitten sä voit käyttää sitä itse pommina sitten sitä sen kädessä roikkunutta systeemiä. Se on ihan, saattaa olla hyödyllistä, varsinkin pelaat jollakin Impossibolilla, jossa on paukut on hyvin harvassa, niin sitten voit säästää sillä lailla, että käytätkin sitten niitä pommeja sitten, että leikkaat ne pommit irti kädestä silleen siististi ja sitten heität ne muitten nekromorfien päälle. Zero Gravityssä ollaan ja... Pitää saada tommonen keuhkomonsteri pois päin. Täällä on jotain pikkupirpanoita. Ainakin äänestä päätellä, mutta missä? Siinä! Ja siinä! Olette kyllä Force Energyn käyttäjiä nyt hemmotellaan. Tämä on tässä niin kuin yksittäisten vihollisten nirhaamisessa, niin tämä on niin kuin se juttu, tämä plasmakatteri kyllä. Ai jättä! Joudunko risti tuleen? Missä se toinen on? Oliko se justiin tuo tyyppi, joka meikäläistä ampui? Ehkä se oli toi tyyppi. Senkin!
menetin helaa. Henkilökohtainen loukkaus aina jos Iisakki menettää helaa. Vähän niinku Tomb Raiderissa se, että jos Lara menettää helaa, niin se on henkilökohtainen loukkaus. Minua kohtaan. Siis Tomb Raider ykkösessä. This is Dr. Croft, hydroponics. I'm trying to locate second engineer Jacob Temple. I can't get through to engineering. Elisabetti ja Jacob siellä yrittävät toisiansa löytää, mutta ei meinaa oikein onnistua. Jotta mitä liekitystä. Tää on kyllä paikka, koska... Onko niin, että tässä ei ollut liekitystä ollenkaan tässä areenassa? Ei tainnutkaan olla. Mä olisin tästä tämän. Siellä on seuraava. No siinä oli heti. Oi, rupesi halimaan. Nekromorfi meikäläistä. Ja sinäkin siinä! Kuinka ollakaan? No, sä tarjoilet niin kivasti helan pakkausta, niin olkoon nyt menneeksi sitten tällä kertaa käytetään. Oh, ilma raikastui. Nyt meillä on kaikki neljä tämän siiven keuhkonekromorfia on pistetty päiviltä ja toiselta puolelta sitten toiset neljä, niin sitten päästään katsomaan, että josko se saataisiin myrkytettyä se. Se jätti Leviathan, niin saadaan taas hengittää rauhassa. Powerboardi, aivan loistavaa. Aivan kerta kaikkiaan loistavaa. Siitä jotakin pointtia. Kyllä sitä pelaajaa vaan hemmotellaan, kun pelataan tällä mediumilla. No, tämä on vasta kuudes chapteri menossa, että tässä on vielä paljon peliä jäljellä, niin ei kannata nyt naureskella, että kuinka helppo peli, kun sitten siellä lopussa tietää, että sieltä tulee niin älyttömästi tulee hordea päälle, että mikä se muuten valikkotilanne siellä on aika kivasti on kaikkia. Mutta paukkuja on kulahtanut, kun on ollut noita taistelujakin ihan eri malliin, niin 10 kilotonnin massa on ruokavarastossa linnoittautuneena, selvä. No, mutta pikkusen pitkä hissilataus-aika. Box! Kyllä meni paljon helpompaa. Se on vielä yksi pikku kertaa. Kuules nyt! Ärsytä mua. Onks toi nyt sitten sitä Leviathanin karjuntaa vai mitä? Jää hyvästi. Olisiko tämä nyt itäsiipi? En tiedä, puhutaanko avaruudessa ilmansuunnista vai onko ne vaan sitten tyyrpuuria. Styrpuuria. Mitä kaikkea? Paapuuri. Paapuuri ja styrpuuri vai mitä ne oli? Kattokaa, 10 000 rubi semikonduktorista. Jotta vielä pitäisi jotakin myyrä. Myyrään medipakki. Ei me sitä tarvita, kyllä me selvitään. Power nodeja. 7 kappaletta taas yhtäkkiä. Hyvin menee, mutta menköön. Text log.
No doubt you're aware of the organic growth found in some parts of the ship. Tutkimusta siitä, että minkälaista bakteerisolukkoa vai mitä tämä nyt onkaan, tämä orgaaninen kudos, mitä täällä seinissä on. Kasvaa 20-kertaisesti vissihin minuutissa, 20-kertaiseksi ja ujotta Wallmani sieltä äkkiä taas se kerkeää podeja laittaa. Body. Naks vaan! Häjysti huutaa tämä Wallmasteri. Hui, siinä on muuten... Siinä oli Power Node ovi ja täällä on kyllä taas luuttia. Ui, ihan Large Medipackia myöten. Näissä muissa paikoissa on nekromorfeja. Mitä muuta? Bench! Niin, meillä onkin näitä powernoideja taas ihan kivasti. Pitäisikö Force Gunia pistää vähän parempaan kondikseen, kun siitä ei oikein ollut mihinkään sitten nyt kuitenkaan. Mennään vaan kylmän viileästi kohti tuota viimeistä damage-palluraa tuolta, niin sitten voidaan tykitellä sillä sitten. Ja vielä käydään viemässä. Jälleen kerran saatiin noin paljon luuttia heti ensimmäisestä huoneesta, ettei ei vaan mene täyteen sitten se inventaario. Täällähän oli siis myös tämmönen seifi, jonka saa laittaa ylimäärätavarat, mutta en halua. Haluan myydä niitä, että saan power nodeja. Ne on kestävämpi sijoitus noi power nodit, kun ne saas tähän sun aseisiin ja haarniskahan panostettua sitten niin. Ne on sulla koko ajan ja jos sulta henki menee, niin ne sulle palautetaan takaisin sitten siinä vaiheessa. Sitä ei sinulta pois oteta. Tuleeko täällä nyt taas joku massa? Ai, siellä on Brute! Käsi. Kuollut. Räkäpallo. Anna lisää. Noin. Polterdoni. Yes. Keuhkonekromorfi. Mutta missä hän on? Täällä. Stomppausta peliin vaan. Staasis täyteen. Nyt tänne on varmaan spavenaantunut jotakin vihollisia. Ei, mitä ihmettä. Ja. Pirpanoita. Ai. Yksi pirpana. No, elä ja anna toistenkin elää. Paitsi keuhkonekromorfien, niiden ei anneta elää. Täällä on itse asiassa tosi hyvin piilotettu yksi nekromorfi täällä. Se kuuluu tässä sen hengitysäänet. Se on nimittäin täällä alhaalla. Tuolla noin.
se pitää hidastaa toi, kun ton aukaisee tuon. Tästä näin. Noin. Sitten vaan staasis päälle ja sitten juostaan tänne näin, niin poks, poks. Joo, luutattiinkohan me täältä kaikki? En osaa sanoa, mutta... Ehkä me mennään tänne nyt tänne... Kuitenkin tänne. Etsimään niitä kahta muuta keuhkotyyppiä. Jotta täällä on paljon näitä pommeja. Hydroponics log, Dr. Cross reporting. Something huge just slammed into the hole near food storage. It wasn't a rogue asteroid. I know what that sounds like. But it was big and heavy. I'll report again when I know more. Joo, siellä on. Elisabettikin on löytänyt jotakin raskasta sieltä. Ruokavarastosta. Oh. Tulee! Täältähän tulee lonkero. Oi, long time no see. Oi ja missä se on se tähtäys? Missä se tähtäys on? Ihan hutiin menee. Noin. Se on vaikeaa aina välillä näissä kohtauksissa se nähdä, että mihin toi plasmakutteri oikein osoittaa. Ja sitten voi mennä hutiin ja tänne reikään kun ajaudut, niin se on Iisakin loppu sitten. Ha? Jaakob Temple on päässyt tänne asti. This organic shit everywhere. Entering zero. I'm going to check the mining deck. It's about the only place I haven't looked yet. Jacob Temple on tänne päässyt, mutta ei ole löytänyt morsmaikkuansa kuitenkaan. Karmaisevaa sähköä pitääpä käyttää taas staasista liberaalisti ja moikata. Tuossa taitaa itse asiassa olla ja onkin. Onkin sammutossa paikka. Missä se tirpana? Noniin. Meillä on selvittämättömiä asioita. Olikohan sulla mulle jotain? Ainakaan näy mitään valoa tunnelin päässä. Nyt rupee kuulumaan hengitysääntä. Joo, joku kaasu. Tai toi mittarikin tuli päälle, niin tietää, että... Siinä! Siellä! Minä senkin! Osukkaan suhu! Ottaakohan se noin kaukaa? Ootti krediittejä. Ja vähän force-energiä. Jättä kun toi helamäärä on nyt tippunut tässä, kun tullut noita sakerpantseja on tullut tuolta niskahan ja selkähän, mutta sehän on vaan, se on Dead Spacein oikein tavaramerkki, että niin tämä toimii tämä. Tun seinän kautta loikataan takaisin ja tuhanne. No niin, eli yksi keuhko. Olento, niin sen jälkeen päästään sitten selvittelemään välejä Leviathanin kanssa. Onkos meillä nyt... Joo, siinä olisi medium medipäkki. Käytetään yksi sellainen.
niin sitten kun ollaan vähän pikkusen vielä vähemmällä helalla, niin sitten voidaan ostaa sitten toi viimeinen suit. Ei suit upgrade, vaan rig upgrade sitten benchin kautta, niin sitten saadaan paras niinku hinta-hyötysuhde. Hengitys salpaantuu. Ja niin, salpaantuu myös sinun hengityksesi. That's the last one, Isaac. There's a switch in atmosphere control to restart the oxygen recycling. Once the air's clean, you can get into food storage. Isaac, I've been reading these reports. The crew all began having mass hallucinations. And, well, I just saw my brother on a security monitor. And that's just not possible. Ai, kuulostaa pahalta. Täällä on, kun sekä tuolla planeetan pinnalla, että sitten täällä miehistön keskuudessa on niitä hallusinaatioita ollut, niin nyt Kendrakin on, että mikä tervetuloa komitea täällä. Kendrakin tulee niin näkemään hallusinaatioita. Ilmeisestikin kuolleen veljensä on nähnyt tuolla monitoreissa. Mekin ollaan Nicolea nähty monitorissa, mutta hänen kuitenkin pitäisi elävien kirjoissa olla. Hänen takiansa me ollaan tänne. Isaac, where are you? Help me. Siitä Nicolesta puheen ollen sieltä jälleen kerran tulee avun huutoja, että Overnode, noin ja sitten vaan. Eiköhän mennä tämä chapteri tästä läpi. Elikkä noin saadaan tuuletukset takaisin. Tuuletukset takaisin päälle ja täältä sitten, kun karanteeni on pois otettu, niin nyt saadaan. Päästään katsomaan, mitä siellä on. It's hard for me to believe what I'm seeing here. This is crazy. Absolutely crazy. I'm going to the mining deck. I hear that's where survivors are gathering. Jacob, I'll wait for you there. Absolutely crazy. Laitetaan myrkkyä sinne, niin saadaan toi nevajahvan pois päiviltä sitten ja päiväjärjestyksestä. Ja kaivoskannelle on lähtenyt sitten Elisabetti ja tiedä sitten kohtaloon. Saako hän siellä kohdata Jacob Temppelin vai mitä tapahtuu? Myrkky ei ollut tarpeeksi kovaa, että olisi voinut sen leviätä ja tappaa. Joudutaan tappaa ihan vanhanaikaisen huonisteen, ihan vaan räistymällä. Hyvä, kun meillä on keltaiset merkit, jotka sanoo, että mikä on heikko kohta. Tää on mielestäni hieno taistelu, kun se tapahtuu tässä Zero Gravityssä, niin saa juosta ympäri tätä huonetta täällä katon rajassa. Basic maneuvers, noin, ja sitten räiskitään tuo Force-energy-tien. Ja sieltä sitten tulee meille. Apua! Tuli räkäpallosia päälle. Siinä sulle lisää. Annan lisää räkäpalloja. Hei, teki työtä käskettyä.
hän oli siinä. Ei tarvinnut edes paljon omia paukkuja käyttää, kun se heitti noita räkäpallosia, niin pystyi vastaamaan. Fight fire with fire! You did it! Hammond, do you read? Oxygen levels are returning to normal. Damn it! Hammondista ei kuulu. He's gone again. No sign of his rig anywhere. It's up to us now. I've got a plan to get off this ship. I've located an SOS beacon on the mining deck. If you can get down there and activate it, we might be able to send a distress call. No, elikkä pitäis mennä... Oh god, I don't know how much longer the door will hold. Pitäis mennä tuota niin... laittaa joku tämmönen hätäkutsu nyt sitten. Sinne ilmeisesti, onko se nyt sitten kommunikaatio... dekki sitten, missä se tapahtuu, mutta... Luutataan nyt tämä loppuun, täällä on niin... jotenkin... Ui, large medipäkki! Onko täällä vielä jotakin? Siis täällä on ihan kohtuuttomasti tätä luuttia kyllä täällä ja... Osa me kyllä pistetään lihoiksi. Eikä, tää olikin pää! Se olikin pää! Hammondia ei ole missään. Tiedä mihinkä mies on hävinnyt. Mennään katsomaan, kun se on kumminkin siellä virui siellä. Siellä tämän kasvihuoneen etuporstuassa, niin josko hän siellä olisi nykkis sitten meitä odottamassa. Onko hän menehtynyt vai porskuttaako vielä vai onko lähtenyt jonnekin omille teilleen, sitä en osaa sanoa. Mutta large medipäkkiä. Kattokaa nyt kuinka paljon oikeasti näitä medipäkkejä. Force Energia ei kyllä tarvi näin paljoa. Noin ja ei muuta kuin vaan. Overnodeja vaan nassuun. 6 kappaletta. Reservissä. Saadaan Force Gunikin. Saadaanko ihan täyteen voimaa jopa. Jopa seuraavalla kerralla. Ei kauaksi jää. Mutta jännä juttu kyllä oikeasti. Se on varmaan se, että kun plasmakutterissa, niin tämä on tämä damage, niin se... Sitten kun se osuu sellaiseen niin kuin tiettyyn paikkaan, niin se saa aikaan sen, että sieltä lähtee se raaja irti. Mutta sitten kun se Force Gunista, niin se tulee semmoiselle laajalle alueelle, niin vaikka se ilmoittaakin, että se damage on niin kuin enemmän näin pistearvollisesti, niin se tuota... Ei välttämättä kuitenkaan sitten tee sitä damagea yhtä paljon. Chapter 6 päihitetty. Voimme täten todeta, että olemme pelin puolivälissä suurin piirtein. Environmental hazard. Kun saadaan hallintaan. Kiitos kun olitte mukana taas kauhun maailmassa. Voidaan hyvillä mielin sitten seuraavalla kerralla siirtyä hieman eteenpäin. Into the void. Ja tuolla näkyy se. Onko se nyt sitten, että me mennään ton mining deckin kautta vai mitä siinä luki? Joka tapauksessa siitä saatte tietää enemmän seuraavalla kerralla. Näihin kuviin ja tunnelmiin se on moi.